Ollaanko me valmiita? Ollaan nähtävästi. No niin, hei Liisa ja Arttu. Mä annoin teille ennen joulua sellaisen pienen toimeksiannon. Into täyttää 5 vuotta, tai on täyttänyt nyt vuodenvaihteessa. Ja me suunniteltiin jo silloin, kun me aloitettiin, niin jotain hahmoa, että no mikä voisi olla tämmöinen 5-vuotias hahmo. Nyt otettiin uudestaan esille tämä asia, että minkälainen hahmo kuvaisi Intoa. Oletko te keksinyt mitään? No, ollaan me keksitty. No, nyt jännittää. Minkälainen? Mikäs sen paremmin sopisi avaruuden pääkaupunkiin kuin tähti? Tadaa! Wow. No joo, ei huono. Ja siinä on Inton rättiväri suosullisesti, pinkki hallitsee ja sillä tavalla. Ja... No miksi, mistä tähti? No, tähtihän sopii ensinnäkin avaruuden pääkaupunkiin tosi hyvin. Ja sen lisäksi tämä koko aluehan on täynnä tähtiä jo valmiiksi. Ja tämä on semmoinen positiivinen, innostava, kannustava hahmo. Sitten me toivotaan, että te jaatte tätä tähtisymbolia tämän avaruuden pääkaupungin oikeille tähdille, eli yrityksille ja toimijoille, jotka hyvästä työstä sen ansaitsevat. Okei, no niin. Siinä tuli jo ideoita käyttötarkoituksiin valmiiksi. Eli tämmöinen hahmo saattaa ilmestyä erilaisissa paikoissa nyt sitten Inton markkinoinnissa ja viestinnässä. Ja jos sinulla on jokin idea, että missä ainakin haluaisit, että tämä tähti näkyisi, niin olkaa ihmeessä yhteyttä. Kiitoksia teille loistavasta työstä. Kiitti. Kiitos.